Toinen maailmansota oli yksi ihmiskunnan tappavimmista ja tuhoavimmista konflikteista, jonka aikana kuoli yli 70 miljoonaa ihmistä. Toisen maailmansodan ytimessä oli sotilaat, jotka taisteli maansa tai aatteensa puolesta. Näiden sotilaiden joukossa oli urheimpia, rohkeimpia ja taitavimpia taistelijoita, joita maailma on koskaan nähnyt. Tämä video kertoo 10 sotilaasta, jotka ylsi toisen maailmansodan aikana sellaisiin suorituksiin, mitä ei edes hurjimmissa sota-elokuvissa näe. Mainittakoon vielä, että tämä video ei sisällä väkivaltaista kuvitusta tai kuvailua. Moikka, mun nimi on Petteri. Tiedätkö sä, mistä tapahtumasta toinen maailmansota sai alkunsa? Jos tiedät, niin kirjoita ehdottomasti oma kuvauksesi tuosta tapahtumasta tuolla kommenttikentässä. Ja jos sota-aiheiset videot kiinnostaa, niin laita ehdottomasti mun kanava tilaukseen. Musta on ainakin ihan super mielenkiintoista tutkia näitä aiheita. On selvää, että 10 tämmöisen hurimman tai ansioituneemman taistelijan valinta kaikkien niiden sotilaiden joukosta, jotka toisessa maailmansodassa soti, on lähes mahdoton tehtävä. Mä päädyin kuitenkin näihin 10 henkilöön mun omien tutkimukseni pohjalta ja mä yritin valita vähän semmosia erilaisia henkilöitä. Kerro kommenteissa, kuka tältä videolta puuttuu, jonka sä haluaisit nähdä sitten ehkä seuraavassa osassa. Tää on muuten aika pitkä pätkä, eli mä nostan kaikille hattu, jotka jaksaa katsoa tämän loppuun asti. Ainakin kannattaa varata vähän evästä ja juomaa vierelle. Tadamichi Kuribashi oli japanilainen kenraali, joka palveli toisen maailmansodan aikana. Hänet tunnetaan ehkä parhaiten urheana johtajana Iwo Jiman taistelussa, joka käytiin pienellä Tyynenmeren Iwo Jiman saarella helmikuussa 1945. Yhdysvallat yritti nousta tuolloin maihin saaren strategisesti merkittävien lentokenttien takia. Kuribashi oli monella tapaa poikkeuksellinen valinta johtaan ton Iwo Jiman saaren puolustusta. Hän oli moderni, eteenpäin katsova johtaja, joka oli opiskellut Yhdysvalloissa. Tästä syystä hän tiesi, että japanilaiset joukot oli lähtökohtaisesti altavastaajan asemassa Yhdysvaltoja vastaan. Kuribashi uskoi, että ainoa tapa puolustaa Iwo Jiman saarta oli käyttää hyväkseen saaren luontoa ja maaston muotoja ja sillä tavalla yrittää estää jenkkien maihin nousu. Strategiana oli kaivaa monimutkainen tunneleiden ja bunkkerien verkosto, jonka avulla Japanin joukot voisivat liikkua nopeasti ja turvallisesti ympäri saarta, pysyen samalla piilossa jenkkisotilailta. Aiemmista Tyynenmeren taisteluista poiketen kenraali Kuribashi kielisi sotilaita tekemästä tämmöisiä bansai-itsemurhaiskuja. Sen sijaan jokaisen sotilaan käskettiin surmata 10 amerikkalaista omaa henkeään vastaan. Lopulta kenraali Kuribashi kuitenkin ymmärsi väistämättömän, että japanilaiset ei onnistuisi puolustamaan tuota saarta jenkkejä vastaan, joten hän päätti pistää jenkit maksaan sitten tuosta maihin noususta oikein kunnolla. Iwo Jiman taistelu kesti kiivaana yli kuukauden ajan ja oli yksi toisen maailmansodan verisimmistä. Ainoastaan 21 neliökilometrin kokoisen Tulivuorisaaren valtaus oli ainoa kerta Tyynenmeren taisteluissa, kun Yhdysvaltain merijalkaväen kokonaistappiot nousivat japanilaisia suuremmiksi. Saarelle hyökänneistä 110 000 amerikkalaissotilaista 26 000 kuoli tai haavoittui. Kuribashin johtama vajaan 19 000 japanilaissotilaan varuskunta taisteli käytännössä viimeiseen mieheen asti ja ainoastaan 216 antautui. Iwo Jiman ja pian sen jälkeen alkaneen Okinawan saaren taistelujen verisyys sai osaltaan amerikkalaiset luopumaan suunnitelmista tehdä maihin nousu Japanin kotisaarille. Tämä tosin ei välttämättä nyt sitten lopulta japanilaisia lämmittänyt, sillä jenkit hän päätti sitten myöhemmin käyttää ydinasetta. No mitä sitten kävi Tadamichi Kuribashille? No myös hän menehtyi Iwo Jiman taistelussa. Hänen kuolemastaan liikkuu erilaisia versioista, joista yhden mukaan Kuribashi olisi riisunut sotilasmerkkinsä ja kaatunut viimeisissä taisteluissa tavallisena rivimiehenä, jotta taistelujen jälkeen ruumista ei voitaisi tunnistaa. Joka tapauksessa Tadamichi Kuribashin tarina on tämmöinen inspiroiva esimerkki johtajuudesta ja sitkeydestä ja mitä kaikkea sillä voidaan saada aikaan ylivoimaisen vastustajan edessä. Iwo Jiman taistelusta löytyy esimerkiksi Clint Eastwoodin tähdittämä elokuva Kirjeitä Iwo Jimalta. Kannattaa tsekata toi pätkä, jos aihe kiinnostaa enemmän. Odessan ja Sevastopolin taisteluihin osallistunut ukrainalainen syntyinen Ludmila Pavlitsenko oli maailman paras naispuolinen tarkka ampuja.
Kun koulut oli käyty, Pavlichenko meni töihin asetehtaaseen hiomakoneen käyttäjäksi. Hän oli kiinnostunut siis aseista ja liittyikin ampumakerhoon, joka ei ollut ehkä tämmöinen ihan tavallinen valinta tytölle tuohon aikaan. Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon kesäkuussa 1941, jolloin 24-vuotias Pavlichenko asui Odessassa. Saksalais-romanilaiset joukot eteni pian alueelle ja pian alkoikin Odessan taistelu. Pavlichenko ilmoittautui vapaaehtoiseksi puna-armeijaan, joka ei kuitenkaan tuohon aikaan ottanut vastaan naissotilaita. Niinpä Pavlichenkoa kehotettiin hakeutumaan sairaanhoitajaksi. Tämä ei kuitenkaan hänelle sopinut ja hän jatkoikin sinnikästä yrittämistä. Lopulta Pavlichenkolle annettiin mahdollisuus näyttää taitonsa tämmössä eräänlaisessa armeijan pääsykokeessa. Hänen ampumataitonsa olivat niin vakuuttavia, että hänet värvättiin saman tien. Pääsykoe oli seuraavanlainen. Pavlichenkolle annettiin kivääri ja osoitettiin kahta saksalaisten kanssa työskentelevää romanialaista sotilasta. Tämän jälkeen käskettiin ampua ja hän ampuikin näistä molemmat. Tämän armeijan pääsykokeen jälkeen Pavlichenko sijoitettiin puna-armeijan 25. kiväridivisioonaan, joka palveli tuolla Odessassa. Hän nitti nopeasti mainetta ja hänet määrättiin esimerkiksi eliminoimaan vihollisten tarkka-ampujia. Kun saksalaiset valtas Odessan, Pavlichenko siirrettiin Krimille Sevastopoliin. Operaatiot oli tuolloin todella haastavia ja saattoi kestää useiden päivien ajan. Tämä tarkoitti sitä, että Pavlichenko joutui pysyyn tiukasti omissa asemissaan pitkiä aikoja ilman, että hän pystyi esimerkiksi hakemaan ruoka- tai juomatäydennystä. Aseenaan Pavlichenko käytti neuvostovalmisteista Tokarev SVT-40 puoliautomaattikivääriä, johon oli asennettu kiikaritähtäin. Koska kyseessä oli puoliautomaattiase, ammukseen ei tarvinnut ladata käsin. Näin kohde pysyi helpommin tähtäimessä laukausten välillä. Erään kerran Pavlichenkon ryhmä joutui saksalaissotilaiden yllättämäksi. Kaikki muut sai surmansa paitsi Pavlichenko, joka selviytyi neuvokkuutensa ja sitkeydensä ansiosta. Hän oli putoavinaan puusta, jossa hän oli piileskellyt ja esitti kuollutta maassa useiden tuntien ajan. Pimeyden laskeuduttua hän hiipi takaisin leiriin kaikkien hämmästykseksi. Tämän jälkeen Pavlichenko sai liikanimen Rouva kuolema. Pavlichenko haavoittui taisteluissa useita kertoja. Lopulta haavoiduttua neljännen kerran tykinammuksen sirpaleista hänet siirrettiin pois taistelutehtävistä. Tämä ei välttämättä ollut Pavlichenkon oma toime, mutta Neuvostoliitto näki hänelle tärkeimmän tehtävän propagandahahvona neuvostohallinnolle. Kaiken kaikkiaan toisen maailmansodan aikana puna-armeijassa palveli 2000 naispuolista tarkka-ampujaa. Heistä menestyneen oli kuitenkin Pavlichenko, joka sai tililleen 309 vahvistettua tappoa. Desmond Doss kasvoi Virginiassa. Hän kuului perheensä kanssa 7. päivän adventtikirkkoon. Adventismi on tämmöinen kristinuskon protestanttinen suuntaus, jossa odotetaan pikaista Kristuksen tuloa jälleen maapallolle. Desmond Dossille 10 käskyä oli siis melko tärkeitä ja näistä yksi hän kuuluu älä tapa. Niinpä Doss vannoi, ettei hän koskaan riistäisi henkeä toiselta ihmiseltä. Kun Yhdysvallat ajautui toiseen maailmansotaan, Doss tunsi kutsun palvella maataan lääkintämiehenä, vaikka tiesikin, että se olisi vaikeaa hänen uskonsa takia. Koulutuksen aikana Desmond Doss joutui useasti muiden alokkaiden silmätikuksi, koska he ei pystynyt ymmärtämään hänen uskoaan. Lopulta Doss sai kuitenkin onnistuneesti koulutuksen suoritettu ja hänet siirrettiin etujoukkoihin Okinavan saarelle Japaniin. Kuten yleensäkin lääkintämiehen tehtäviin kuuluu, niin myös Desmond Dossin tehtävä oli pelastaa haavoittuneita taistelutovereita vihollislinjojen takaa. Tehtävä oli vaikea, erään erityisen haastavan useita tunteja kestäneen taistelun aikana Doss pelasti yksin 75 sotilasta. Hän kantoi tai raahasi haavoittuneet sotilaat yksitellen turvaan kieltäytyen jättämästä ketään jälkeensä. Tuossa taistelussa Desmond Doss oli itsekin haavoittunut ja tämän lisäksi joutui tietysti työskentelemään koko ajan jatkuvan vihollistulen alla. Lopulta hänestä tuli ensimmäinen aseista kieltäytyjä, joka on saanut Yhdysvaltain korkeimman sotilasmitalin Medal of Honorin. Mel Gibsonin ohjaama elokuva Aseeton sotilas perustuu tähän Desmond Dossin tarinaan aina lapsuudesta niihin Okinavan taisteluihin saakka.
Panhakta Gurung syntyi Palpussa Himalajan juurella olevassa pienessä Kukkula-kylässä Länsi-Nepalissa Korkhan alueella syyskuussa 1921. 23-vuotiaana Gurung värväytyi kiväärimieheksi toiseen Korkha Riflesiin, joka oli brittiläisen Intian armeijan rykmentti. Tuohon aikaan siis britit päälliköi niin Intian, Bangladesin, Pakistanin kuin Myanmarinkin alueella. Brittien kurkkasotilaat oli siis nepalilaisia, jonka tärkein tehtävä oli vallata Burma takaisin Japanilta. Burmaan lähetettiin myös Gurung. Taistelussa hän osoitti pian olevansa aikaansaava ja ennen kaikkea peloton taistelija. Viidentenä päivänä maaliskuuta 1945 partio, johon Gurung kuului, niin joutui japanilaisten väijytetyksi. Kun japanilaiset tarkka-ampujat ampui Gurungin taistelutovereita, hän raivostui silmittömästi. Selvästä alivoimasta huolimatta Gurung lähti juoksemaan suoraan kohti konekiväritulta, heitti kaksi savupommia japanilaisten poteroon ja veti kukrin esiin. Kukri on tämmöinen kurkien perinteinen kaareva teräinen veitsi. Gurung tappoi useita vihollisia, mutta haavoittui myös itsekin. Hän ei suostunut luovuttaan ja hänen taistelutahtonsa sai myös muut hänen jäljelle jääneet taistelutoverinsa liittyen taisteluun hänen rinnalleen. Yhdessä tämä pieni joukko onnistui torjuun japanilaisten hyökkäyksen ja varmistaan omat asemansa. Lopulta Gurung evakuoitiin sotilassairaalaan, jossa todettiin hänen vammojensa olevan erittäin vakavia. Hän kuitenkin selvisi hengissä ja lopulta hänet palkittiin Victorian ristillä, joka on brittien tämmöinen kaikista korkea-arvoisin sotilasansiomitali. Gurung ei palannut tämän jälkeen enää takaisin rintamalle, vaan meni kotiin vaimonsa ja lastensa luokse. Hän eli pitkän elämän ja kuoli vasta vuonna 28 kunnioitettavassa 86 vuoden iässä. Witold Pilecki syntyi Varsovassa Puolassa 1901. Hän palveli jo ensimmäisen maailmansodan aikana Puolan armeijassa. Toisen maailmansodan alkaessa ja Saksan miehittäessä Puolan Witold Pilecki perusti yhdessä useiden Puolan armeijan upseereiden ja siviilien kanssa maanalaisen sotilaallisen vastarintaryhmittymän nimeltä Taina Armia Polska. Toisaalta tätä vastarintaryhmittymää kutsuttiin nimellä Puolan salainen armeija. No, kuten kaikki varmasti tietää, niin saksalaiset rakensi toisen maailmansodan aikana keskitysleirejä, joista Auschwitzin keskitysleiri on varmasti kaikista kuuluisin. Yleensä ihmiset ei keskitysleirille vapaaehtoisesti mene. Pilecki oli kuitenkin keksinyt aika uhkarohkean suunnitelman. Hän aikoi mennä vapaaehtoisesti Auschwitzin keskitysleirille kerään tämmöistä tiedustelutietoa ja organisoimaan vastarintaa siellä leirin sisäpuolella. Hän otti käyttöön juutalaisen miehen Thomas Serafinski henkilöllisyyden. Tämän jälkeen hän antoi natsien katupartion ottaa hänet kiinni. Päästyään leirille Pilekin armeijan nimeksi tuli Zviacek Organizaci Wojskovic. Aika helppo sana. Onneksi tolle on olemassa lyhenne ZOV. Suomeksi toi on sotilaallisten organisaatioiden liitto. ZOVn tavoitteena oli siis lähettää maailmalle tietoa Auschwitzista ja Birkenaun tuhoamisleiriltä. Heidän onnistukin rakentaa tämmöinen radiolähetin, jonka avulla tietoja pystyttiin lähettämään noin puolen vuoden ajan. Tiedot keskitysleiriltä ei tietenkään ollut mitään kovin iloista kuultavaa. Pilecki todisti henkilökohtaisesti monia hirveyksiä ja välitti sitten niistä tietoa eteenpäin. Jos sua muuten kiinnostaa tsekata video, jossa mä vierailin tuolla Auschwitzin keskitysleirillä, niin linkki sinne löytyy tämän videon kuvauskentästä. Tietojen välittämisen lisäksi tuolla ZOVlla oli semmoinenkin tehtävä, että sen piti hankkia tietoa ulkomaailmasta ja välittää sitä tietoa sitten Auschwitzin keskitysleirin sisällä. Lisäksi ZOV pyrki järjestämään esimerkiksi ruokaa tonne leirin sisälle. Kuitenkin yksi ton organisaation päätehtävistä oli kerätä ryhmä, joka oli tarvittaessa valmis aseelliseen kapinaan ja valtaan ton leirin. Vaikka toi ryhmä oli Pilekin mukaan valmis tähän operaatioon, niin se ei saanut leirin ulkopuolelta sen tarvitsemaa tukea. Vuonna 1943 Pilecki itse pakeni kahden muun toverinsa kanssa Auschwitzista ja liittyi jälleen Puolan vastarintaliikkeeseen. Hän kirjoitti yksityiskohtaisen raportin leirillä näkemistään julmuuksista, mutta liittoutuneiden johtajat jättivät suurelta osin huomiotta hänen varoituksensa. Pilecki jatkoi taisteluaan saksalaisia vastaan aina toisen maailmansodan päättymiseen asti. Saksan tappio ei kuitenkaan tuonut hänelle helpotusta, sillä seuraavaksi hänen perässään oli kommunistit, jotka koki, että hän oli uhka Puolan kommunistihallinnolle.
Lopulta pilekki teloitettiin näytösoikeuden käynnissä 1948. Jos tiedät Sabaton-nimisen yhtyeen, niin kappale Inmate 4859 kertoo pilekistä. Kyseinen biisi löytyy levyltä Heroes. Jack Churchill syntyi brittiläisessä Hongkongissa vuonna 1906 vanhaan Oxfordshireläiseen sukuun. Hän oli taitava urheilija ja muusikko, mutta todellinen intohimonsa hänellä oli armeija. Niinpä hän meni Sandhurstin sotakorkeakouluun ja liittyi Burmaan sijoitettuun perinteikkääseen Manchester-rykmenttiin 1926. Jack Churchill osallistui tietysti myös toiseen maailmansotaan. Hänen mottonsa kuului, jokainen upseeri, joka lähtee taisteluun ilman miekkaansa, on mielestäni sopimattomasti pukeutunut. Jack Churchillin lempinimeksi muodostui nopeasti Fighting Jack Churchill tai Mad Jack. Hän tuli tunnetuksi useista uhkarohkeista ja ehkä vähän erikoisistakin saavutuksista toisessa maailmansodassa. Mainittakoon muuten ensin sivuhuomiona, että kun talvisota syttyi Suomessa 1939 syksyllä, niin Jack Churchill olisi ilmoittautunut vapaaehtoiseksi tuleen tänne Suomeen, mutta sitten jossain se hanke kuitenkin peruttiin. Sääli, hänen kaltainen soturi olisi ollut varmasti oiva lisä Suomen ansioituneille taistelijoille. Mutta mennään nyt niihin Jack Churchillin suorituksiin. Esimerkiksi taistelussa Ranskassa vuonna 1940 maahan hyökätessä saksalaisia tilanne alkoi näyttää aika tukalalta. Pian tulikin käsky, että Dunkerque pitäisi evakuoida. Mad Jack ei kuitenkaan tälle ajatukselle lämmennyt ja rupesi sitten miestensä kanssa käymään sissisotaa saksalaisia vastaan. Törmätessään saksalaiseen konekivääriasemaan Mad Jack ei päätynyt hakemaan suojaa, vaan sen sijaan kävi hyökkäykseen käsikranaateilla ja mukana kantamansa miekan avulla. Sellainen piti hänen mukaansa jokaisen upseerin mukana olla. Tämän jälkeen Churchill päätti liittyä kommandojoukkoihin, jossa hän osallistui Norjassa suoritettuun operaatio Archeryin joulukuussa 1941. Kommandojen noustessa maihin Churchill soitti säkkipillillään skotlantilaisen marssin The March of the Cameron Men. Sanomattakin on selvää, että maihin nousu oli menestyksekäs. Harmillisesti Churchill haavoittui otsaan oman räjähdepanoksen räjähtäessä lähellä. Taistelut ei kuitenkaan hänen osaltaan vielä tähän loppuneet. Lopulta hän päätyi saksalaisten sotavangiksi ja vietti aikaansa useilla vankia keskitysleireillä. Lopulta hänen onnistui paeta näiltä leireiltä vähän ennen sodan loppua huhtikuussa 1945. Eläkkeelle Churchill jäi brittien armeijasta vasta vuonna 1959. Clive Robertson Caldwell oli australialainen toisen maailmansodan hävittäjälentäjä, joka lensi sekä Australian kuninkaallisten ilmavoimien että myöhemmin brittien ilmavoimien palveluksessa. Caldwell syntyi Australiassa vuonna 1911 ja varttui maatilalla. Hän oli lahjakas urheilija ja pelasi rugbya ja krikettiä ennen kuin liittyi Australian ilmavoimiin. Hän osoittautui nopeasti taitavaksi lentäjäksi ja toisen maailmansodan aikana vuonna 1941 hänet lähetettiin Lähi-Itään ja Afrikkaan brittien ilmavoimien lentäjäksi. Caldwell ei ollut ihan mikään tavanomainen lentäjä. Hän esimerkiksi ampui lentämistään koneista vihollisia, jotka oli hypännyt laskuvarjoilla pois niistä omista koneistaan. Hänen mukaansa kyse ei ollut verenhimosta ja hän totesikin, että se on oma henkesi tai niiden, tämä on sotaa. Toinen erikoisuus Caldwellilla oli se, että hän ei käyttänyt ilmassa tapahtuvassa lähitaistelussa tämmöisiä valojuova-ammuksia. Tämä sen takia, että ilmassa hohtavat valojuovat huomasi myös sitten ne vihollisetkin. Caldwell harjoitteli sitten tähtäämistä ampumalla maahan hyödyntämällä toisen lentokoneen varjoa. Koska tämä varjo liikkui maassa yhtä nopeasti kuin ilmassa lentävä kone, hän oppi kuinka pitkälle viholliskoneen eteen piti tähdätä, jotta siihen koneeseen osuisi. Caldwellin kehittämää tekniikkaa alettiin kutsua nimellä varjoampumistekniikka ja myöhemmin sitä sitten hyödynsi ja opetteli myös muut liittoutuneiden pilotit. Joka tapauksessa tämä varjoampumistekniikka teki Caldwellista toisen maailmansodan aikana todellisen tappokoneen. Hän nimittäin ampui tuon sodan aikana alas yhteensä 28 viholliskonetta. Sodan jälkeen hän palasi takaisin Australiaan ja hänestä tuli menestyksekäs liikemies. Hän ei kuitenkaan koskaan unohtanut aikaansa hävittäjälentäjänä ja pysyi aktiivisena ilmailuyhteisössä. Hänestä tuli myös veteraanien oikeuksien puolesta puhuja ja hän työskenteli entisten sotavankien olosuhteiden parantamiseksi. Caldwell puhui aika vaatimattomasti hänen saavutuksistaan toisessa maailmansodassa. Kuitenkin kun hän kuoli Sydneyssä 5. päivä elokuuta 1994,
Monet australialaiset suurivat todellisen kansallissankarin menehtymistä. Tammikuun 23. päivä 1921 syntynyt Leon Major oli kanadalainen sotilas, joka osallistui toisen maailmansodan liittoutuneiden joukoissa. Hänet tunnetaan erityisesti Zwollen kaupungin vapauttamisesta saksalaisilta huhtikuussa 1945. Tuolla kaupungilla on yli 1000 vuoden historia. Kaupunkiin pääsee 3 jokea, 3 kanavaa ja useita tärkeitä maanteita pitkin. Tämän takia se on aina ollut tärkeä risteyskohta ja kauppapaikka. Alkuperäinen suunnitelma oli se, että saksalaiset häädettäisiin tuolta Zwollen kaupungista ilmapommitusten avulla. Leo Majorin tehtäväksi tuli yhdessä taistelutoverinsa kanssa lähteä edeltä suorittamaan tämmöistä tiedustelutehtävää. No tiedustelutehtävä ei sujunut ihan suunnitelmien mukaan ja Leo Major joutui ystävänsä kanssa kohtaamaan saksalaisjoukkojen tulitusta. Tämän seurauksena Majorin ystävä sai surmansa. No itse asiassa Major ja hänen ystävänsä oli päättänyt jo aikaisemmin, että he yrittäisivät kahdestaan vallottaa tuota kaupunkia, että se säästyisi näiltä pommituksilta. Kun Majorin ystävä kuoli, päätti hän hoitaa ton homman yksin. Hän alkoi ampua ja heitteli raivokkaasti useita käsikranaatteja ympäriinsä. Saksalaiset joukot hämmästyivät raivoisaa tulitusta ja lukuisia käsikranaatteja, joten he ajattelivat, että heitä vastassa olisi isompikin yksikkö. Leo Major onnistutaan oman henkilökohtaisen valtausyrityksensä aikana ottaa vangiksi useita saksalaisia sotilaita ja kuljettaa heidät ulos kaupungista. Samalla hän sitten aina täydensi omia ammus- ja granaattivarastojaan. Lopulta hän löysi Gestapon päämajan kaupungista ja pisti koko möskän tuleen. Tämän seurauksena hän joutui taisteluun 8 SS-sotilaan kanssa, joista 4 kuoli. Loput 4 pakeni sitten hurjaa kanadalaistaistelijaa. Hän jatkoi taistelua koko yön ja aamuun mennessä kaupunki oli puhdistettu vihollisista. Kun hän palasi takaisin komentajansa luo, niin mahtoi tämä komentaja olla aika ihmeissään. Kaiken kaikkiaan aika uskomaton suoritus yhdeltä ihmiseltä. Audien Murphy on yksi palkituimmista toisen maailmansodan aikaisista jenkkisotilaistaan ja hänen tarinansa on melko inspiroiva. Murphy kasvoi köyhässä perheessä Texasissa Yhdysvalloissa. Hän joutui keskeyttämään jo aika nuorena koulunsa, jotta pystyi osallistumaan perheen elinkustannuksiin. Isä oli nimittäin lähtenyt jo aikaisemmin lätkimään ja jätti äidin ja lapset ihan oman onnensa nojaan. Kun toinen maailmansota alkoi, Murphy yritti liittyä jenkkien merijalkaväkeen, mutta hänet hylättiin hänen liian nuoren ikänsä takia. Lopulta hän pääsi armeijan riveihin vuonna 1942. Sodan aikana Murphy palveli Pohjois-Afrikan lisäksi Sisiliassa, ylipäätänsä Italiassa, Ranskassa ja Saksassa. Urhollisin hetki Murphyn sotilasuralla tapahtui kuitenkin tammikuun 26. päivä 1945. Tuolloin yliluotanti Murphyn komppaniasta oli jäljellä enää 18 miestä ja he olivat lumisen Holzwirin kylän edustalla Ranskan koillisosassa. Murphyn vajaa komppaa joutui ankaran saksalaistulituksen kohteeksi ja tulituksen hiljennyttyä eteen vyöryi 6 saksalaista panssarivaunua, jonka vanavedessä sitten 250 maa- ja jalkaväkisotilasta. Oli selvää, että Murphyn 18 miehen komppania oli lievästi sanottuna alakynnessä. Murphy kuitenkin määräsi sotilaat avaamaan tulen ja pitään asemansa. Jenkeillä oli käytössä 2 M10 panssaritorjuntavaunua, mutta niistä ei juuri ollut apua. Pian toinen M10 oli ajanut ojaan ja toinen oli ilmiliekeissä. Murphy määräsi komppanian vetäytymään läheisen metsän suojaan. Hän ei itse sinne kuitenkaan mennyt, vaan pyrkii antaa suoja tulta vetäytyville taistelutovereilleen. Pian Murphy huomasi toisessa näistä panssarintorjuntavaunuissa oli jäljellä konekivääri ja pienen tarkastelun jälkeen hän huomasi, että se oli täysin ehjä ja toimintakuntoinen. Niinpä Murphy hyppäsi konekiväärin puikkoihin ja alkoi tulittaa raivokkaasti. Useita saksalaisia sotilaita kaatui ja loput sitten joutui hakeutumaan suojaan. Toki saksalaiset ampui myös takaisin ja onnistukin haavoittaa Murphyä jalkaan. Silti hän sai pideteltyä yksin saksalaisia konekiväärin kanssa yli 1 tunnin ajan. Tämä oli todella ratkaisevaa. Nimittäin tähän asti tämän koko operaation ajan ton ranskalaiskylän yllä oli leijailut tämmöinen sankka sumu eikä jenkkien pommikoneet ollut sen takia päässyt pommittamaan tota kylää. Nyt sää kuitenkin oli seljennyt ja Murphy kuuli, kuinka pommikoneet jylisti paikalle. Hänellä oli käytössään kenttäpuhelin, jonka avulla hän sai ohjattua tykistön ampumaan savupommeja kohti saksalaisten asemia.
Tämä sai sitten lopulta kaikki saksalaiset vetäytymään. Murphy oli siis omalla urheudellaan pelastanut koko oman komppaniansa ja vaikuttanut todella paljon siihen, että toi ranskalaiskylä ylipäätänsä saatiin vallotettua. Pommikoneet muuten saapu niin sanotusti kreivin aikaan paikalle. Nimittäin kun Murphy astui pois sieltä M10-panssarintorjuntavaunun konekiväärin luota, niin hyvin pian sen jälkeen koko panssarivaunu räjähti tuusan nuuskaksi. Aivan kunnossa Murphy ei kuitenkaan toisen maailmansodan kauheuksista selvinnyt. Hän nimittäin kärsi sodan jälkeen monen muun sotilaan tavoin traumaperäisestä stressihäiriöstä ja tuli 1960-luvun puolivälissä riippuvaiseksi unilääkkeistä. Selviydyttyä riippuvuudesta hän puhui asiasta julkisesti ja vaati hallitusta parantamaan sotaveteraanien mielenterveysongelmien tutkimusta ja hoitoa. Audie Murphy kuoli sitten lopulta lento-onnettomuudessa 1971. Hänet on haudattu Arlingtonin sotilashautausmaalle, jossa hänen hautansa on John F. Kennedyn jälkeen toiseksi vierailluin. Videossa listataan toisen maailmansodan hurjimpia ja urhoollisimpia taistelijoita. Ei olisi mitään, jos tuossa listalla ei olisi suomalaista tarkka-ampuja Simo Häyhää, jota myös valkoiseksi kuolemaksi kutsuttiin. Mä oon tehnyt kokonaisen videon Häyhästä ja mä suosittelenkin ehdottomasti sua kattoon tämän videon jälkeen sen videon, jos et ole sitä vielä nähnyt ja Häyhän tarina kiinnostaa enemmän. Häyhä liittyi 17-vuotiaana suojeluskuntaan, jossa hänen ampumataitonsa alkoi hioutua ja hän menestyi esimerkiksi hyvin ampumakilpailuissa. Talvisodan syttyessä Häyhä oli 35-vuotias. Kun Neuvostoliiton joukot käynnisti 8. joulukuuta suurhyökkäyksen Kollaalla, Häyhän komppanian päällikkö Aarne, Marokon kauhujuutilainen, huomasi Häyhän erinomaiset ampumataidot ja hänestä tehtiinkin tarkka ampuja. Tähän asti hän oli siis palvellut talvisodassa ihan tämmöisenä tavallisena rivisotilaana, eikä varsinaisia tämmöisiä tarkka ampuja Suomen armeijalla tuolloin ollut, tai heille ei ollut mitään tämmöistä ihan erityistä koulutusta. Komppanian päällikkö Juutilainen piti sodan alusta asti kirjaa kaikista Häyhän ampumista vihollisista. Kaikista menestynein päivä oli joulukuun 21., jolloin Häyhä palasi illan tullen Korsuun ilmoittaneet, että oli kaatanut 25 puna-armeijan sotilasta. Yhteensä 22 päivän aikana haukansilmäinen alikersantti Häyhä oli surmannut kiväärillään yli 100 vihollista. Sotahistorian erikoistuneen kirjailija Robert Brandbergin mukaan Häyhä ampui kiväärillä talvisodan aikana jopa 542 puna-armeijan sotilasta. Maaliskuussa 1940 Kollaajoella taistelu oli edelleen käynnissä ja Häyhä tietysti mukana taistelussa. Hän nousi polvilleen ampumaan vihollista, mutta saikin itse vihollisen luodin leukaansa. Monet luuli Häyhän kuolleen, kun häntä kuljetettiin pois taistelusta. Vamma olikin vakava ja Häyhä vaipui koomaan. Hän heräsi kuitenkin samana päivänä, kun talvisota loppui, eli 13. päivä maaliskuuta 1940. Jatkosodan alkaessa Häyhä olisi halunnut palata takaisin rintamalle. Hänen vammansa katsottiin olevan kuitenkin niin vakavia, ettei rintamalle ollut enää mitään asiaa. Jos tosiaan Häyhän ampumataidot ja ylipäätänsä noi sodanajan tapahtumat kiinnostaa enemmän, niin jatka ton mun Häyhä-videon parissa. Huhhuh, onnittelut sulle, jos jaksoit katsoa tämän koko videon. Kerro ihmeessä, mitä mieltä olit siitä. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.